Neljännessä ja viimeisessä osiossa tarkastelemme toteumamittauksia työkoneautomaatiolla tehtynä. Mitä kaikkea tulee ottaa huomioon eri osapuolten välillä sekä muutamat yleiset kompastuskivet, joita usein tulee eteen. Toteumamittauksethan on tärkeä osa laadunvalvontaa, jossa seurataan työn etenemistä. Toteumamittauksella osoitetaan tehdyn työn kelpoisuus suhteessa suunnitelmiin ja laatuvaatimuksiin. Noudatettava ohjeistusta, ellei työmaakohtaisesti muuta sovita. Ja pitää muistaa oikeanlainen raportointi. Tuossa oheisessa kuvassa nähdään, että tierakenteessa voi olla pitkälti toistakymmentäkin erilaista kerrosta, niin kaikkien niiden rakentamista sitten seurataan näillä toteumamittauksilla, ollaanko ne tehnyt suunnitelman mukaisesti. Ja siinähän nyt merkittävin etu on siinä, että jos tehdään suunnitelman mukaan, kun niitä on huolella suunniteltu, niin yleisesti ottaen se rakenne tulee sitten sellaiseksi ja kestäväksi, kun on haluttukin. No, kuinka toteutumia pitää sitten mitata? Yleisesti saatetaan ehkä ajatella, että sehän on vaan, että napsitaan pisteitä sieltä täältä ja katsotaan, että siinä suunnilleen lukemat on oikein, niin siinä sitten kelpaa raportointiin. Mutta niihin on hyvin tarkat kohdat määritelty, mistä ne tulee mitata. Ne on aina jostain rakenteen taitekohdista. Sitä ei ole hyötyä mitata yhtään mistään muualta, vaan sitä taitekohdasta, jolloin se rakenteen muotokin kuvautuu kunnolla, kuten tuossa kuvassa näkyy. Se on yhtä tärkeää on koodata ne pisteet oikein. Jos ne otetaan vaan yhdestä tien leikkauksesta 340 pistettä kaikki samalla koodilla, niin se on lähes mahdotonta yrittää sieltä päätellä, että mikä on mistäkin kerroksesta, jos sieltä koodaus uupuu. Tai vaikka pystyykin päättelemään, niin työmäärä on taas siinä kohtaa moninkertainen kuin se olisi ollut perinteisesti mittaamalla. Ja toteumamittaukset pitää tehdä tiiviissä yhteistyössä työmaan mittaushenkilöiden kanssa, että kumpi mittaa, mittaako konekuski vai mittaako mittaaja, ja huolehtia siitä, ettei tule tilannetta, jossa kumpikaan ei ole mitannut. Ja ihan samalla lailla ei ole hyötyä, että molemmat mittaa. Tuo on semmoinen asia, mikä pitää ennalta sopia mielellään jo siinä vaiheessa, kun työmaan ensimmäinen aloituspalaveri pidetään, niin sinne kerätään koko porukka kasaan, valvojat, mestarit, konekuskit, mittaajat ja tämmöiset peruslinjaukset tehdään toteumamittauksista. Jos näissä niin kuin hirveästi säädetään näin, niin on merkittävä kulu työmaan lopussa sitten lähteä näitä säätämään ja jossain kohtaa jopa mahdotontakin, kun rakenteet on jo tehty ja peitetty ja tuloksia sieltä ei enää saada. Se on hyvin tärkeää tuo kohta, että mittauksia ei jää tekemättä. No, mietitään vähän hyötyjä sitten. Monesti saattaa asenne olla näissä semmoinen, että minkä takia niitä pitää mitata. Kyllähän se näkee, että se tie sinne on tehty hyvällä koneohjauksella oikeaan korkoon ja paikkaan ja lopputuloskin näyttää hyvältä, mutta silti se hyvä raportointi on jälkiseurantaa varten erittäin olennaista. Ja suuri syy on siinä, että jos siellä tulee jotain ongelmia jälkikäteen, vaikka Pohjanmaa pettää tai joku, ja se ei ole urakoitsijan vika, vaan se on joku muu vika, niin toteumamittauksista voidaan sitten todentaa se, että se tie on tehty kuten pitikin, niin syy ei ole silloin urakoitsijassa, vaan se on jossain muualla, jolloin siinä pääsee vastuista sitten eroon. Ja kun niitä mitataan kunnolla, työmaamittajien aikaa säästyy, se mittamien hinta on aika kova siellä työmaalla, jos sen joutuu turhaa tehdä ja toimistotöitä tuntitolkulla sitten keräillä niitä pienistä rippeistä, mitä siellä on mittauksia tehty, niin se on erittäin kallista. Ja tämmöinen jäljitettävyys juurikin, että jää talteen se tieto, mitä on tehty missäkin. Mutta se on sellaista mututietoa, niin kuin vanha kansatieto vanhoissa, vaikka vesijohdosta jostain 90-luvulla. Että kyllä se tuossa pitäisi kulkea, mutta ei siitä ole mitään tarkkaa tietoa, että kulkeeko vaikka ei. Tätä riskejä vähän jo sivusin, että se huonosti mitatut, niin teettää tosi paljon toimistotyötä, kun niitä keräillään kasaa rippeistä ja yksittäisistä pisteistä ja käydään täydentelemässä työmaalla ihan yksittäisiä, niin se on hyvin aikaa vievää touhua. Ja jossain tilanteessa jopa joudutaan sitten purkamaan rakenteita, että todetaan, että onko oikeasti tehty kuten on pitänytkin.